Ciao, meikäläinen ja tervetuloa yhden videon pariin. Tänään pelaillaan Speed UHC:ta. Ja jos hei, jos joku sattuu ihmettelee, että miksi sä kuvaat eri sarjaa kuin Skywarsia, niin yksinkertaisesti syyhän on vain se, että mä oon nyt huomannut, että katsoja kertoo ollut vähän sille, lasketaan, koska ei etsi tee mitään muuta kontenttia enää kuin Skywarsia. Et sinä halutaan muutakin, sun Skywars-videot käy tylsiksi. Tai jotain tällaista. Ja niinku siis mä oon ollut sille, no eiköhän toi vähän tylsää saata ollakin, niin mä ajattelin, että mä kuvaan esim. Speed UHC:ta, koska esim. Rikkisiä on pyydetty tosi paljon, mutta mä tykkään nyt Hypixelistä sen verran paljon, että mä oon sitä ruvennut pelaa yllättävän paljon enemmän kuin esim. Mindplexia, niin kuin ennen, koska mä päätin, että mä vaihdan vaan seuraavan osa 300 sen jälkeen aika lailla. Hunger Gamesia on pyydetty takaisin, mutta sit mä olin silleen, en mä oikein, kun sitä on tullut pelailtu kuitenkin sen verran paljon, että jos joku väittää, että kontentti loppuu kesken Hunger Gamesista, niin let's face it, se ei tuu loppumaan. Ihan niinku, for real. Ei vaan tuu. Ei. Se ei vaan tuu tapahtuu. Mutta hei, heitän tosta tolleen ja tän tosta Timantti Big Axe. Joka mä sain loppipiästen. Oletan ainakin. Okei, okay, mä sainkin YouTubessa jotain. Mulla punaisena siellä oli lady tossa, niin mä olin sinne vappiviestä, nice. Hei, tää roli. Noin. Mennään tänne ja tän tikuista tikkuja ja tän noista tikkuja ja sitten tän tolleen. Sitten tajutaan, että meiltä puuttuu vielä yksi iron-pötkö. Jos joku ihmettelee mihin, niin mä tarvin aksea. Okei, sattu mulle itseasiassa näköjään tullut oppiviestikin. Mut hei, nyt keskittää kumminkin vaan peliin, jos tuskin ketään kiinnostaa. Hei etsi, mitä viestejä sulle tuli? Mut joo, keskittää ja mennään ylöspäin. Kato, että toi oli ihminen, mut se oli vaan likaa mun näytös. Joten pyyhkistä pois, mut ei se oikein onnistunut. Ruven pyyhkiä ihmisiä pois mun näytöstä. Make sense. Mä etsin just niin tehdään järkeä. Okei, tähän tolleen ja mitä mun pitää tehdä? Kaplea. Okei, mä saan jonkin verran oikeastaan healingia. Ja nyt mitenkään niinku niin ihmeellisesti, mut silleen, et eipähän lopu ihan heti kesken. Okei, tottuu mun aika paljon healingia tosta yhdestä puusta. Okei, heippa. Voisin tästä ottaa niin tolle. Katsotaan, jos tästä tulisi arroaita. Okei, se toimii näköjään noin, joo. No sitähän mä voisin mennä tänne. Ottaa pari niitä köysiä, eikö seittää lisää ja tehdä vaan niinku bobin. Paljon mä sain tosta 2 vasta. Tarvitaan yksi vielä. Tuleekohan näistä? Tulee. What? Shit. Ah, se oli toi. Okei, tynnä. Nice. Kaikessa yksinkertaisuudessaan nice. Okei, sit otetaan kartta käy. Eiku itse asiassa hei, me tehdään nyt se bobi. Ennen kuin mä unohdan. Ennen kuin unohtuu tällainen tärkeä taiva. Tehdä bobi. Noin. Noni. Bobi. Sitten katsotaan, jos tää mobis olisi jossain laavaa. En tiedä, onks mikään näistä laavaa, mut. Okei, täällä on 3 pelaajaa enää elossa. Me ollaan tehty niin paljon kaikkea ylimääräistä, että huttu. Mitä järkeä. Ja mennään tänne, koska täällä näköjään jossain pitäisi olla laava. Ottaa vaikka kukaan ei tule meitä päin mistään. Tuossa pitäisi olla jo siinä. Sitten voidaan mennä midiin. Ja koittaa käydä enchanttaakki. Ennen kuin kukaan tulee meitä päin. Enchantataan miakka ja rodi. Eiku, miakka ja bubi. Poverus nais. Sitten missä lähin? Täällä päin. En täällä mulla. Joo, ne juoksee tää.
Okei, koitetaan nyt vaan voittaa tää damn fight. Nice, saatiin tappo. Syödä kaple. Saanko mä sen niinku potion-effekti, mikä silloin oli, kun se kuoli? Okei, se oli GG-matsi. Toivottavasti tykkäsitte tästä matsista. Mä voisin tehdä toisen matsin vielä perään, joten se on sieltä. Ciao. Ja tervetuloa toisen matsin pariin. Tällä kertaa me vedetään insane modea. Ja okei, mä en tiedä miten tää toimii, koska mä en koskaan oikeastaan tykännyt insane modesta. Chibianista. Okei, näköjään se toimii näin. Ja täällä pystyy olevan, koska tässä ei tullu mitään. Tossa ei näy sivussa mitään semmoista, että niinku kuinka paljon aikaa siihen asti, että PvP alkaa, joten mä oletan, että sä pystyt mennä vaan hakkaa ketä vaan niin, niin nopeasti kuin sä haluat. Joka on silleen, mulla on tosi ristiriitaisia tunnelmia sitä kohtaa. Koska tavallaan nice, mutta tavallaan silleen hän haluaa. Mulla se kai ihan hyvä. Eipähän kaikki istu tuolla niinku siis tää sisällä koko ajan sille. Niinku minä tällä hetkellä kuvaamassa tälle Minecraft-videolta. Mut ihan sama, silleen mitä väliin. Minecraft for vie. No niin, mennään tänne vaan. Annetaan nyt se zombien olla. Ja tää roli. Koska semmonen mun kiinnostus. Ja toi. No me otetaan lisää ironia kyllä. Koska me tarvitaan buketteihin ja akseen. Ja nice. Siitä meillä on 20 ironia, niin eiköhän tarvitse sit lisää. Mutta vähän vielä kultaa tästä. Buketteihin. Ja sitten akseko se oli. Akse noin. Noin. Sitten mennään tänne. Oh god. Okei, nyt juostaan vaan. Päästiin näitten läpi tosta hyvä. Silleen kaikki hyvin. Vielä tällä hetkellä. Okei, mun mielestä, oliks se silleen, että niinku näistä sai jotain? Power 3 speed. Nois. Ei paha. Mä tuun niin käyttää tos speedin kohta. Come on, chombi! Ja sit kun tossa on vielä niin pieni mahdollisuus, että toi pudottaa tota enää, mä oon speedy! Mut hei, nyt tehdään muuten. Sharp 2. Mennään kohta vähän tekemään meille noita leveleitä. Niinku nopeasti. Heh, kettepun. Okei, kumpi mun ottaa mun? Ei, tää ei oo mun. Mä en tykkää tästä moikka. Vaikka kyllä mä enemmän. Se on vaan niinku vitsi. Hei, mehän voitais muuten mennä hakettaa. Okei, me ei mennä hakettimatte. Paitsi et mä kyllä haluisin timantti sarkkakkore. Okei, missä on ihmisiä? Ei varmaan missä. Heippa. Ouch. Mut täällä ei oo timantteja. Oi saa tana boksista. Mä en tiedä, että noin tapahtuu mitään sun. Ei kai se oo kovin tärkeä. Kyllä siellä on pari. Tai yks on mennyt vastakki. Nyt vedetään vaan speedin. Koska hei, meillä on nyt sen verran paljon leveliä. Nyt kiinnostais saada semmonen Sharp 2 timanttimiekka. Fuck you, spider. Oi, saakeli toinen. Samaa sortti. Mä en ole liian lähellä borderia. Mitä sä pusetat?
Ei mä haluun ton. Ei mä en saanut sitä Anvilia sieltä. Really? Mä saan 10 timanttia näin. Tehdään äkkiä timanttimiekka. Okay. Sitten. Chestplate. Sitten voidaan vaan jättää toi periaatteessa tohon ja yrittää vähän leveleitä. Eiku hetkinen, meillä on... Otetaan muuten tosta. Mä en tiedä, mä en osaa pelata tätä, anteeksi. Tää on vähän... vammasta tää pelaaminen, mut... Mä en oikeesti osaa. Mä oon tosi huono tässä. Sen takia mä pelaankin. Se on hauskaa. Koska itse ei osaa. Eikä siitä jonkin verran lisää kappleja. Ja sit me voidaan heittää tästä itselleni speedi taas. Sitten todetaan, että täällä ei oo muuten Anvilia välttämättä. Missä? Voitko olla tosissas? Please. Älä jaksa. En mä sit tiedä, onks tässä alakerras? Ei näytä olevan. Missä on ihmisiä? En mä tiedä. Mä käyn mieluummin enchanttaa ihan varmuuden vuoksi. Mä käyn tuolla fightaamassa. Kaksi viimeistä. Okei, viimeinen. Jes, GG. Tää oli aika clean peli, mutta kiitti kun katsoit tätä videon. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, heittäkää, että tykkäsit ja lakkaa kanavia, jos et ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi jäästi kumminkin. Ciao. Ja mä otan videoehdotuksia vastaan. Heippa.